Se on iso kanna. Se on iso kanna. Kyllä. Onko siellä vielä mitään? Se on makkolit porise. Kyllä. Mutta eikö se kuitenkin, Ville, tarkoituksena ole, että Vai laitanko me Ville kantamaan vai kuka tää? No niin, nyt tää alkaa. Oho. 빌레는 뭘 알아요. 어허. 와 대박이다. 난리야. 2단으로 쌓아서 갖고 오셨어. Se on merileväkeä. Se on ootapas, mikäs toi on toi se on chili. Ota tunkia. 한국에서 먹을 수 있는 음식은 웬만하면 다 나온다고 봐도 돼요. 한정식보다 많이 나오니까 반찬. Ei noin Loppuuks meillä tila? Nyt alkaa kerroksia tulla kans tähän. Crunchini, okei. Eihän tässä ole mitään järkeä. Toi soijakastike, toi rapu. No niin. Ei oo mitään järkeä. 2층으로 싸줘요. 저렇게 줘? Ai siis, tässä oli vielä syömättä vielä. Ne. Ai niin, se on mustakala. Se oli siinä kuvassakin. No niin. 근데 또 전주다 보니까 다 맛있어. 맛있어요. 반찬이 다 맛있어. 뭐 뺄게 없네. Ei, ehkä. Nyt on niinku tähän ensimmäinen satsi tullut tähän. Niin, ensimmäinen satsi. Tää osta niinku enemmän. Nyt pitää ruveta mättää. 숨이 절로 나오죠. Ei kuitenkaan osaa. Siis en mä tiedä, tämmönen ruoan määrä pistää ihmisen ihan sekaisin. Mistä sä niin? Mitä? Kun mä en pidä tästä tilanteesta, että niin mulla on niinku aivan käsittämätön määrä niin paljon ruokaa edessä, että mä en tiedä mitä syödä. Kun nyt on tää oysterin niinku kausi. Niin. Okei. 그냥 먹는 거죠. 뭐. 야, 무슨 약 털어놓듯이 넣네. Karvalakki-versio. Mitäs tää? Tätä ala. Oi. 자, 소리 없이 잘 먹. 진짜 귀족처럼 먹어. Mäkin vedän tommosen. Katan alaraajat. Tuleeko? Ne. Elämässä. Jolla nam. Olisiko siellä hyvä toista? Mitäs vielä? Te ootte... Mä en edes näe täällä jotain ruokia. Me ollaan vähän omittu. Tää vaan laskee tohon johonkin. Mä oon nyt syönyt yhden tommosen simpukan tosta. 진짜 많이 나왔다. 아니 저렇게 먹고 또 나와? Tää on taas niin paljon makuja yhdessä pöydässä. Joo, se on ihan hyvä. Vieläkin. Ai. Tää oli viimeksi helpompaa. Tää alkaa vähän niinku... Alkaa Ootte sitten lisää. Mitä? Joo. Tää voi mä nyt tän ryypätä, ei tän... Ryyppää nyt, kun ryyppäämään on tullut. 아, 네. 아, 네. 감사합니다. 정말 좋아요, 빌레 막걸리. 친구들이 또 이렇게. 나오는구나 안주가. Toka munkin. Hei! Me saatiin just siitä niinku itse... Ei pysty, ei. 빌프도 살짝 어려워하는 거 뭐지? 안 먹었더니. Ei pysty. Elävää mustekalaa. Kosan Ja. Men power. Sorry. Tää on kova, tää on kova. Ei pysty. Too much for... 잠이 깜짝 놀랐어. 일어났어, 싸면. Kyllä se ihan jokunen kuoleenteri 빌레는 voisi. 좀 먹어봤나 보다. Onko se joku kastikkeen? Onko se joku kastikkeen? Tässä mun killalais kiinni. Nyt se menee mun hampaita pitkin. Syö se nyt äkkiä pois. 보여줘. 쌈이 충격적이에요, 지금. Se nyt äkkiä pois. Toi näyttää semmoinen. Ei yhtään. No nyt me kuollut jo. Ei, ne liikkuu vielä. Toi näyttää semmoinen. 제일 거부감 없이 잘 먹는다 진짜. Se tarttuu, joo. Tiedetään, on Makaveri Ettinen ja elosimmat täältä näin. Ja... Niin. Elämän realiteetti taas kerran. Tää on hyvä. Eikö? Hyvä makusta. Tosi hyvä. Tää tuli yllätyksenä, että saan tätäkin. Siis mä oon aina halunnut
Maistaa. Mä ymmärrän, ei mäkin ole. Pelkkänä kuriositeettina tietysti. Nää osaa olla niinku kiinni tässä visusti. Mä ymmärrän kyllä, että on monille vähän liikaa. Iljettää tai yrittää. Oho. Jos nää on kaikki yhtä. Se ei ole leikkaantunut kunnolla. Wow. 어머나! 지금 빌레가 아니라 한 박정식이쯤 되는 것 같은데. 정식이가 저렇게 먹던데. wow. 저걸 그냥 후루룩. wow. Miksi mä näen painajaisia tästä? Joo, oikeesti. Onko se siellä poskeskin? Painu takas sinne. Mä näen painajaisia tästä. Joo, oikeesti. Onko se siellä poskeskin? Painu takas sinne. Siko. Tuo olisi hyvä. Tosi hyvä. Niinku, Ne liikkuu vielä. Sitten vasta kun ne lopettaa liikkumista, sit kyllä maistaa. Ja sit kun ne on uppopaistettu ja poltettu jossain helvetin tulessa, niin sen jälkeen on. Ei. Todella hyvää. Siis todella hyvää. joo. Mä oon kyllä niinku avoimin mieliä silleen, mutta tohon mä en pysty. Okei. Purtavaa aika paljon tässä pötkössä, minkä mä imäsin tänne. No ei mä varmasti. Se on se pikkupötkössäkin on joo. Ei meidän pitää sekoittaa mitenkään. Ei. Ei. Se standardi on niinku tää korealainen makkoli, että Turun makkoli on jonain päivänä on niinku tätä standardia. Eka kertaa maistanut, että se tulisi nyt näyttelee näin, niin se on tulevassa reissussa ja elämässä. Näin vaan kävi. Mutta onneksi pidetty niin hyvin ihan korealaisissa makkoleissa, että mun on tuossa syksyllä opittua niin paljon. Ja tuli aivan uskomaton reissu tehtyä niin makkolimaailmaan, muun muassa tänne Jeonjun makkolikadulle. Ja sit niinku... Pitää puhua jotain. Nyt rupeat pätemään. No niin, master. Teach me. Ei, nyt olisi aika sitten. Nyt on aika. Opeta. Saarnaa. Opeta meille opetuslapsille. Jos vähintään yksi kyynel ei putoa mun silmästä tänään, niin sä oot epäonnistunut. Sun pitää puhua makkarosta niin syvällä. Niin sydämellä. Että... Saarnaa. Joo. Tästä juomasta tuli kyllä niinku... No se oli siellä... Se oli niinku tosi perinteistä. Mä kävin sellaisella tehtaalla, joka niinku tekee tosi kovaa tutkimustyötä. Että niinku tyyliin, tiiätsä, miten niinku siihen liittyy niinku... Että sulla pitää olla sitä tiettyä jotain mikrobia siellä, joka nyt vaan elää semmosissa vähän alkeellisemmissa oloissa. Niinku. Mut siinä on tietty joku niinku lämpötila, missä se vaan elää. Se menee vähänkään ylittää alin, niin se on. Ja niinku se, nimenomaan se, niinku, se vaihe siinä niinku on niinku... No. Joo, ja siis on niin monenlaista makkolia, että niinku, et sä edes tajua, että niinku sitä on niin laidasta laitaa, että niinku, et sä edes tajua, jos et tietäis, että se on, niinku, että se on makkolia, sama makkolia, koska siitä on tällaista niinku kirkasta, sit vähän sameempaa, mitä juotiin äsken. Sitten niinku, sitä on semmoista jogurtin paksustakin. Niin sitä mä itse asiassa haluan kokeilla. 빌레가 호스트 같은데? 그러니까. Robotin jalalla. Meni piletorio. Ei henkiä. No ei. Mikä oli vaikuttavin juttu, mikä sulla? Siis mä sanoin, että vaikuttavia oli just toinen hassu juttu, että tuli paljon niinku pöydistä. Niin joo, näin. Porukkaa niinku kaataa. Niin. Olla yhtä kohteliassa. Mennään takaisin kaataa. Kaataa. Just tämmönen niinku ne pitää tehdä. Joo. Mä voisinkin se jo. Te varmaan huomaatte tässä, miten korealaiset on niin ystävällisiä. Ei, älä. Mä sanoin liputin kyllä. Täällä on vaan nyt... Me ollaan tultu aika myöhään, kun täällä ei ole enää kuin noin... Aivan. No voimme varmaan niille mennä kaatamaan. Koitetaan sitten seuraava uudestaan. No, tuut sä tulkkaamaan? No mennään yhdessä, niin ei sua jännitä niin paljon. Etkö teet sä tätä viime kerralla?
Joo, tein. Niin. Todella päissäni. Silloin jännittänyt. 네, 안녕하세요. 근데 뭐 혹시 막걸리 한 잔 드실래요? 막걸리 좋아하시네요? 네. 한 잔 드실래요? 네. Otetaan nyt tässä välissä, hei. 네, 반갑습니다. Olleri kolleri. 건배. 원래 당황하신 것 같은데? 저분들 잘못 들어. 핀란드어인가? 얼레리 껄레리. 네, 반갑습니다. Olleri kolleri. 건배. 아유 훈훈하다. Petri veti nyt kaikki. Meidän juttuja on siis niin vaikea kääntää ja nyt on ollut taas loistava tyyppi meillä tulkkina. Niin. 애친 김에 이제 우리 스태프들도 한 잔씩. Ville, Sami, Vilppu, tulkaa laulaa synttärilaulu. Tää on synttärit yhdellä. Kellä? Oikeesti? Kellä? YKK. Paljon onnea! Paljon onnea vaan, paljon onnea Minchon, paljon onnea vaan. Siitä ruvetaan 아 여기도 이제 또 받고만 못 있죠 우리나라 사람들. 그치. 받으면 다시 드려야죠. Aiku, 감사합니다. Mikäs juttu tää? Hän osti meidän vuoksi nyt tämmönen. Hän on niinku soju-miehiä, mutta Oi. kamsahamista. Ihan niinku meidän vuoksi. Mutta tää on justiinsa tää, että jos se menee johonkin pöytään tarjoamaan, niin se tulee semmonen hirveä, tiiäksä, että kamsahamista. Niin joo, meidän pitää mennä Sykli jatkuu. viemään Uuspullo sojua. sotsuu noille. Ja sanoi, että ei tarvitse tuoda takas. 그럼 또 받고 또 갔다 이러다 그냥 갑자기 합석해서 같이 놀아나가. 아 이제 네 발로 나가는 거 다 네 발로 기어 나가는 거. 형제 되고 막. Jos sen niin, myös tarjoajan näkökulmasta mä en haluaisi, että se koetaan niin, koska jos sä tarjoat, niin sitten se haluaisi myös olla sillä, että ei sun oikeasti tarvitse niin välttämättä tarjota mitään takaisin. Se on ihan totta, että pelkkä vaikka kiitoksen sanominen voi sulle meinaa paljon, mutta sit se voi kuulostaa vaan siltä, että sä kuulostaa pelkältä sanalta. Niin nimenomaan. Siis, että jos sä näytät sen jollain Niin, nimenomaan. teolla, niin se sitten merkkaa taas enemmän. Ja nyt tietysti mulla käy vähän sääliksi näitä kiitoksia kaverit. Oli helvetin hieno illallinen ja päivä muutenkin. Kiitos. Niin oli. Taas yksi ikimuistoinen Ja taas erilaisia ilta juttuja. Makkalikadulla. Mutta vielä ei tarvitse sanoa näkemiin. 뭐 저게 깨알같이 자기 이름 써놨어. Sami Vilppu. 빌푸라고 써놨네.